Start the transmission. Who are you? This is Dorkacast. Tervetuloa Dorkacastin pariin. Täällä jälleen kolme dorkaa höpöttämässä meille ja toivottavasti myös sinulle nostalgisesta tai muuten kiinnostavasta aiheesta. Täällä on Pekka Kari. Ja Joona Vainio. Buu. Ja tietysti Anton Mäkelä höpöttämässä tässä itse. Jee. Yeah. Mitäs pojat? Pekka, mitä kuuluu Pekka? Kiitos Anton, hyvä Anton, kuuluu Anton. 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 Noniin, kiitos. Siis, kiitos, se oli siinä. No niin. Asia. Onko mitään ihmeellistä tapahtunut? Ei ole oikeastaan, että tässä toi koulutus jatkuu ja näin. Että. No, se on ihan jees, se on ihan jees. Aina vähän kurssilla ja sitten aina vähän hitsataan. Ja... Aina vähän kurssilla. Näihin menee. Näihin masentaviin tunnelmiin. Ei vaan. Niin. Se on sitä harmaata arkea. Se on sitä niin. harmaan arjen puurtajia tässä ollaan. Että... Niin. Niin. Hyvä Pekka. Ootko mitä hitsannut viime aikoina? Tai jyrsinyt? Tai jyrsiä. Jyrsiminen on Joonalle hienoa. Itse asiassa pääsen jyrsimään ensi viikolla. Että... No niin. Tai ainakin jotain koneista. Noin. Katsotaan. Eli tulkaa mukaan siis ensi kerralla selviää, että mitä Pekka on jyrsinyt. Tai ketä. Tai ketä. No mitäs toinen äijä? Mitä Joona äijä? Mitä sä oot jyrsinyt? Oon vähän jyrsit. Oon jyrsiä. Joona, mitä kuuluu? Kiitos ja hyvä. Ihan asiallinen linja tulee sitten. No me tuossa vähän... Kerrottiinkin, että oltiin tuolla Karmivassa karnevaalissa. Särkänniemessä. Särkänniemessä eilen käytiin ja se oli ihan hauska systeemi. Se oli paljon zombeja ja semmoista Halloween-meininkiä. Mm, Halloween oli... ja punaviin ja valkoviin. Siellä oltiin järjestetty tommonen kauhuteemainen ilta. Vai onko se koko viikon siellä? Se on viikon mun mielestä. Joo, että ihan hauska semmonen saatiin tuolta töistä. Kiitos Aamulehti, että pääsi sinne. Niin, se oli vähän semmoisia zombihyökkäyksiä välillä ja sotilaat käskytti zombeja ja sitten semmoista sirkusmeininkiä ja semmoista Halloween-juttua, että ihan ok, kiva oli mennä niihin laitteisiin, käytiin muutamassa laitteessakin silleen, kiva mennä pimeällä ja semmoista. Iltaajakin. Niin. En ehkä olisi muuten mennyt, jos ei olisi tullut tämmöistä mahdollisuutta, mutta ihan jees. Okei. Okay. Suosittelisitteko? No, jos tykkää tuommoisista Halloween-meiningistä, niin kyllä se nyt varmaan tolleen syyslomalla jonkun perheen kanssa voi siellä käydä pyörähtämässä, mutta että ihan jees. Sehän oli ikäerotus sillä zombialueella. Tai niin, sillä oli K-15, mutta kyllä se aika semmoisia pikkusiakin oli, että... Studioon tuli studiokoira. Studiokoira tuli meille. Jake. Jake. Jake, tuutko tänne? What's up, Jake? Vieraille studiossa. Was that good? Noniin, nyt lähti. Oho, nyt lähti mikki pyyhäkin. Niin, moro. Ei se mitään. Siihen sä tulet. Noniin. Hyvä Jake. Niin, tuliko se nyt nuoleen naamaan? No, mutta ei oikeastaan muuta. Se oli ihan hauska. Joo, ei. Hyvä. Oli kokemus. Oli kokemus, joo. Olisi saanut olla vielä vähän enempi kaikkia niitä. Rekvisiittaa ja zombeja ja kaikkea kivaa siellä. Mun mielestä se olisi ollut vielä se immersio silleen niin kuin mahtavampi. Mutta en tiedä. Miten Anton, sulle kuuluu? Kerro sä nyt jotain muuta. Joo, ei mulle kuuluu oikein hyvää. Mulla on ollut oikein semmoinen rauhallinen viikko ton keikan jälkeen, niin oikein silleen kiva. Ja tosiaan oli nämäkin herrat oli. Oltiin tuossa esiintymässä. Tää koira tuli mun syliin nyt, mutta mä yritän nyt olla... Tää semmoinen ooo-ääni. Joona pisti post-productionissa äänen. Mutta joo, niin tosiaan, oltiin keikalla näiden herrojen kanssa esittämässä pari biisiä kirjaimellisesti tuolla Nokialla Swagfesteillä. Ja sieltäkin jotain video tuli. Mikäs teillä fiilikset oli tämän jälkeen? Että... Mitäks meidän siitä nyt jotain sitten höpöttää? Niin, siellä oltiin. Niin. Miltä, mikä fiilikset, oliko semmoiset niinku päällimmäiset teillä on siitä? Oliko joku kuulija siellä paikalla? Kuulija katsoja. Kommentoi nyt. Heti. Nyt. Aikaa. 5 sekuntia. Moro Jake. No joo. Okei, kiinnostaa. Kerro Pekka, mikä oli fiilis? Kyllä mulle ihan hyvät fiilarit siitä jäi, että
Fiilarit. Fiilarit. Sä puhuit, että sua ei niin kovasti jännittänyt se. Ei se... Ei oikeastaan, että se... Sehän tässä silloin puhuttiin aikaisemmin, että ihan sellainen niin kuin hyvällä meiningillä ja huumorilla kun mennään, niin se... se... Hyvällä maulla. Hyvällä maulla. No niin. Mikä se toi? Mikä toi on toi hyvällä maulla? Hyvällä maulla. Mistähän toi on? No en mä nyt heti muista. Se on kupeka juttu, niin. Se on jostain. Niin. Oliko se hyvällä maulla? oli hyvällä maulla, että... Kyllä ihan hyvät fiilarit jäi. Olisi ehkä muutama, ketkä oikeasti tunnisti meidät. Niin. Ainakin yksi oli siinä eessä, niin. Että parikin oli, mutta sitten ainakin yksi niistä vaikutti, että se ties biisin. Että. Kiitos. Kiitos hänelle, jos katsoo video, niin kiitos paljon. Että se oli oikein kiva. Kyllä. Ja se oli aika, niin kuin, oli aika nopeita biisejä muutenkin sillä, että olisi voinut ehkä... Se kolmannenkin oli ihan sillä ihan fiiliksissä, että olisi voinut ehkä helposti ehkä vielä kolmannenkin biisin siinä. Me kaksi biisiä vedettiin. Niin. Te ei oikein tämmöinen neitsyt keikka, niin oikein uskaltanut vielä. Niin, kun sulla nyt oli aika iso rooli siinä kuitenkin. Niin, sä olit se Dorka Joona siinä. Ai saatana. No, ensi kerralla ehkä sitten. Mutta sä vedit sen tosi hyvin. Sä muistit kaikki sanat ja näin, että... Yllättävää kyllä. Sä olit tosi jännittynyt. Joo, mua kyllä jännitti aika paljon, mutta kyllä siitä sitten selvittiin, että ensi kerralla ei varmaan jännittäisi niin paljon. Menisittekö uudestaan? Jos tulisi uusi kerta, mahdollisuus. No en nyt ainakaan itse ihan saman tien niin kuin sitten olisi silleen, että mennään, mutta toisaalta sitten jos nyt tulee tuollaan joku pyytämään ihan varta vasten niin kuin sua, että hei tukko esittään hervantaräppiä, niin... Kyllä mä siis ihan tietysti mukana on, että... Mutta... Mukana ollaan. Se on aina mukana. Me ollaan sun tää taustatanssiryhmä, niin... taustasekoilijat. Voidaan, että tarvitaan DJ kohta tässä, että... Niin. Jos on ketään DJtä, niin ottakaa yhteyttä. Ellei Jake sitten lähde, koira. Koira DJ. Koira DJ. Niin, se voi olla, että se soittaa koira biisiä sitten vaan. Nyt on kyllä. Tämä on kyllä aika huonoa läppää. Ei se mitään. Joo. Itse sensuuri päällä. Niin. Täällä. Heti joku huono läppä, niin pitää niinku haukkua. Ei, aina pitää, olla sanojensa takana. Mutta meillä oli ihan hauskaa. Meillä oli siellä kaksi pukuhuonetta. Kaksi hotellihuonetta. Tavallaan meidän... niin oli meidän pukuhuoneita. Niin. Se on se hotelli myös siinä samassa, samassa systeemissä kuin se yökerhoravintolabaari. Just se. Joo, ja just tuossa siitä pientä videoa sitten kuvattiin sielläkin ja sitten siinäkin vähän pohdittiin sitä, että oli aikamoinen upgrade siihen meidän rockikeikkahommaan. Että kun oli tavallaan oma pukuhuonekin ja kaikkea. Että. Tosiaan lukittuna ja kaikkea, että saatiin sinne meidän tavarat sun muuta. Tosi kiva. Ja siellä oli paljon, joku bändi siellä oli ihan niin kuin koko sen viikonlopun siellä hotellissa sitten majoittunut. Niin. Ja sitten oli se nimi siinä ovessa oikein, että ihan kun oltaisiin oltu jotain isojakin artisteja. Jostain se on aloitettava, jos meinaa tällä linjalla jatkaa. Niin. Te ei meinaa ihan pohjalta aloitettu nyt, kun tolleen. Ei, että on just sitä rockikeikkakokemusta, niin se vaan niin kuin vahvistaa tässä. Joo, ei kyllä, oli tosiaan tiedettiin vähän, että mitä siellä nyt oli vähän odotettavissa, mutta toisaalta ei mieti tuommoista mitään räppikeikkaa, enkä mä ole ikinä ollut missään hip-hop-räppitapahtumassa, niin toi oli erittäin... Sama homma, että... Erikoista ja erilaista. Tai erikoista, vaan siis niin kuin sellainen uusi juttu. Mä en ollut koskaan yhtään missään. Kiitos. Joo. Mutta tosiaan tosi mukavia ihmisiä siellä oli kaikki. Oli niin kuin se järjestäjät siellä ja keiden kanssa nyt sitten tuli höpötettyä näistä muista bändeistä. Ne oli mukavia tyyppejä ja näin. Niin. Ja ei kyllä todella hyvä fiilis jäi siitä. Ei naurettu meitä. Suohon tai pihalle sieltä. Joo. Tää yllättävän mukavia olivat. Joo, kyllä. Vaikka ihan sanottiin, että joo, tuolla on tupettajia tai mitä sanoikkaan. Niin vähän se, että on tällainen välisketsi vaan tässä, että älkää ottako meitä tosissaan, niin hei, me ei varmaan ottanutkaan sitä. Joo, se pääsee, kun tehtiin, kun pyydettiin vaan pari biisiä siinä, niin ja sitten, niin.
Niin. Ollaan vähän tämmönen häräryhmä. Joo. Ja nyt julkistammekin ne seuraava keikka on, että ensi lauantaina. No ei. Yli huomenna. Joo. Joo, ne ei ole kertonut mitään sillä, eli mennään nyt tosta jonnekin. Joo. Hervanta Swag. Niin on. Festi. Joo, mä järjestän oman Hervanta Swag Festin. Joo, kun sä niin puhuit paljon sitä sen jälkeen, että olisi voinut vetää enemmänkin. Koko puoli tuntia, nyt sä söidät sille niinku 3 tunnin festarit tuolla, ja sitten me ollaan vaan aina siellä esiintymässä. Joo. Täytyy tehdä vähän pojat biisejä. Niin. Ei, voitais mun puolestani alkaa yhdessäkin tekemään noita biisejä ja sitten tuoda ehkä vähän sitten siihen kitaraa ja tämmöistä, että me voitaisiin olla siellä soittimen kanssa sitten Pekan kanssa. Joo. Kyllä. Voisi tämmöistä ehkä mahdollisesti suunnitella, mutta se nyt on näitä suunnitelmia. Meillä on suunnitelmia kaiken näköisiä. Niin. Ei, miksei. Joo. Sä voisit olla siellä vaan, että vittu. Et sä voi kertoa mulle, mitä mä voin tehdä. Mm. Mites noi muut tubettajat, ootteko nähnyt, kun nekin on vissiin alkanut esittämään, siirtyneet tuonne musiikkimaailmaan, niin... Joo, se on, tämä on jännä aihe, Anton. Kiitos, kun kysyit. Se on jännä, kun noi muut tubettajatkin on alkanut muut, niin kuin me oltaisiin ainoita. Me tehtiin tämä ensin. Joo, ei me olla mitään otettu kyllä. Eli siis ylipäätään tubettajat, kun ne on alkanut tekemään musiikkia. Ja niin myös telkkarissa näkyy aika paljon. Se on aika jännä. Mm. Vei varmasti sanalta pekat suusta. Mm. Niin, että ainakin niitä telkkarissa näkyy just tämmöisissä visailuohjelmissa ja tämmöisissä näin. Että, ja Lindeman, nyt on Lindeman ohjelma, se nyt on ihan omansa. Se on, mutta siis... Joo. Terveisiä. Mutta sitten niin näistä musiikki... Näistä tubettajien musiikkihommista, niin en minä ole niitä niin kauheasti. Nyt ainakaan vielä kauheasti kuunnellut. Ja niin kuin se on vähän semmoinen kaksipiippunen juttu, että onko ne sitten vaan niin, että kun niillä on sitä somejulkisuutta, somefeimiä, niin totta kai levyyhtiöt sitten sanoo niille, että hei, tehtäisikö vähän biisejä? Niin onko se sitten vähän semmoinen väärä lähestymistapa, kun joku tekee koko elämänsä biisejä ja rakastaa musiikkia ja ei saa semmoista huomioa sitten, mitä haluaisi. Mm. Niin sehän on aika jännä asia. Siis toivottavahan on läpi historian kaiken näköiset nätit pojat, tytöt, niin ne on vaan napattu silleen, että hei, tehdään susta pop-tähti ja tämmöistä. Niin, ja se heille, on varmasti sielläkin niinku ihmisiä, että ne on... lahjakkaita ja näin, mutta kyllähän se paljon sitä tekee, kun sä oot semmoinen myyvä. Ja tälleen, ja totta kai toi, kun näillä on nyt tubettajilla, niin niillä on sitä valmista seuraajaporukkaa, niin fanikantaa, niin saadaan sitten tota myöten sitten valmis paketti sillä lailla. Tehdään vaan sille biisi, että se käy vähän höpöttämässä jotain laulamassa jotain, jos osaa laulaa. En mä tiedä, ei ole vissiin sekään niin kauheasti. Se voi vaan puhua ja sitten vaan niinku editoidaan se äänikin siihen lauluksi. Niin. Niinhän se menee. Ei varmaan ihan noin, mutta eilen tuli Teemalta semmoinen joku dokumentti kertoo 90-luvusta, niin siinä oli kanssa nämä 90-luvun poikabändit ja tyttöbändit. Niin siinä sanoi yksi bändi, en muista mikä bändi se oli, mutta sanoi se yksi tyyppi, että kyllä heille niin kuin kaikki sanottiin, että mitä pitäisi haastattelussa sanoa ja että miten niin kuin toimitaan ja kaikkien pitää olla sinkkuja. Ja... No niin, totta kai se on parempi. Sitten ne voi unelmoida nämä, oliko se poika vai tyttöbändi? Poikabändi, niin joo. Joo, sitten tytöt voi unelmoida ja pojatkin voi sitten, että ei saisi sitten. Että. Ja kaikki nämä jotain, että joo, me tuossa tuon Pekan kanssa tutustuttiin koulussa vähän ja tämmöistä näin, että ei ne mitään ole tutustunut, että ne on vaan kaikki ihan eri taustoista. Ja että joo, Pekka on kyllä hyvä siinä jutussa, joo, ja tommoseen niin kuin on kaikki. Niin kuin frendejä pitkään, että se on niin kuin semmoinen kuva. Tuo vähän niin kuin wrestlingissä, silleen, ne on niin kuin hahmoja. Silleen. No totta, vähän joo, samalla että se on sit, ja sitten neillä on keksitty, niille käsikirjoitetaan se niiden tausta ja sitten mitä ne tekee ja näin. Niin toi on tosi jännä. Sitten siinä puhuttiin tästä yhdestä tyypistä, kuka on niin kuin Backstreet Boys ja NSYNCin ainakin suojatti, niin se oli aikamoinen bisnesmies, että se oli niin kuin
varsinkin niin kuin ykkösenä oli se business ja kakkosena se musiikki. Mm, ja että, niin varmasti joo, raha. Mm. Ja ilmeisesti vankilassa tällä hetkellä jostain arvopaperirikoksista. Mm. Että joku manageri tai joku sellainen tyyli, tämmöinen joo. Tyyppi. Juu. Joo, se kuka jotenkin aina haalinut kaiken rahan sitten varmaan. Ja semmoinen, se kuka on niin kuin tehnyt ne, että nyt tehdään täydellinen poikabändi. Ja joo. Sillä lailla. Mutta silleenhän ne tietysti suosio saa, jos osaa ajatella sitä silleen bisneksen näkökulmasta. Niin, kyllähän ne sitten on suosittuja ja sieltä varmasti tulee paljon näitä hittejäkin sitten, mitä muistetaan sitten läpi vuosien. Hmm. Studio Julma Huvihan teki mahtavan semmoisen pitkän sketsin just tämmöisestä poikabändistä. Mä en muista, mikä se nimi oli, mutta kuitenkin. Mäkään muistin, joo. Mm, se oli aivan mahtava. Se on niinku tosi osuva ja semmoinen, niinku, että se on varmasti aika lailla niinku totta, mitä siinä se niin. On. Kyllä. Joo, nyt en muista, mikä se sketsin nimi oli, mutta se tuli Julmahuvilta, poikabändi, sketsi, kyllä. Lyhyt elokuva. Se oli myös hauska, että tuli Julmahuvissa se saippua opera juttu. Se on kauhea, joo. Se kun aina piti saiputtaa. Ja joo. Se ohjaaja huutaa siellä. Ja sen takia siinä saippuasarjoissa toistetaan niin paljon asioita, kuin ei ne ikinä, niin kuin, tai ne, mikä se oli, että ne joutuu niin tarkkaan puhuun toisilleen sen takia, koska niillä on mennyt kuulo tai jotain, kun niin, niitä on niin pahoin pideltyviä tällä. Mitä sinä tarkoitat? Siis sinä olet ollut Pekan kanssa. Niin sitten tämmöistä. Kysytkö sinä nyt, että minulta, että olenko minä ollut Pekan kanssa ja tämmöistä. Joo, joo. Lopetakaa filmi minä. Lopetakaa se filmi minä. Sitä pitäisi myös katsoa pitkästä aikaa. Julmahuija, juu. Mm. Onhan se ihan loistava. Se on tosi erilaista kuin esimerkiksi joku Kummeli, mutta se on kyllä tosi hyvä. On hyvä. Se on aika, se on niin jotenkin hyvin tehty, semmoinen niin kuin laadukas. Kaikilta puolin. Se, niin kuin se kuvakin pelkästään. Niin kuin, se, niin toi Hissu Hietalahti puhui joskus jossain radiohaastattelussa sitä, että nämä Jani Volasen tyypit, tai Jani Volanenhan on siinä ohjaajana muistaakseni. Juu. Niin, se on sitä ollut tekemässä paljon, niin se tuli Hissulle näyttää, että katos, mulla on nyt tämmöinen sarja. Ja sitten niin kuin Hissu oli, että mitä ihmettä, että teillä on niin kuin ihan mieletön budjetti, että joku tuommoinen sketsi, missä tyyli niin kuin hattu putoo päästä, niin teillä on niin kuin kauheat systeemit siellä. Että niin, siinä on ihan kyllä Yle pisti rahaa siihen tosi paljon, että se on aika hieno. Kyllä, kyllä. Siitä saisi oman jäkkäästi jakson kyllä sitten kanssa. Ehdottomasti. Ja sitten kun nekin pystyy kattoon sillä, että jos ei, onko Pekka nähnyt Studio Julmahuvia ollenkaan. No en mä sitä ole silloin seurannut, mutta olen mä sitä jotain pätkiä kyllä. Jotain sketsejä niin. Nähnyt. Joo, kun sen pystyy, niin kun sitä ei nyt hirveämmän paljon oikein tehty, niin se pystyy helposti sitten lainaa sulle DVD ja sä katsot ne läpi ja sitten kaikki on mukana. Mm, ei ole hirveän monta jaksoa. Ei nyt ihan vielä ole liikaa. Sopiva. Kyllä ne jotain semmoisia yksittäisiä jaksoja tyyliin teki sitten myöhemminkin, mutta joo. Vähän eri kokoonpanoilla tai silleen, ketä nyt oli saanut siihen sitten silloin mukaan. Kyllä. Näillä mennään. Mutta mites noi tube-artistit? Palataksemme aiheeseen. Niin. Mm. Ollaanko mennyt semmosia? Ollaan niin. Nyt ihan täyspäiväisiä tubettajia. Niin. Miten sen niin. Artisti nyt haluaa ajatella? Tai tube-artisteja, niin. Ollaanko? Myöntäkää. Niin. Myöntäkää. No siinä on vähän se, että jokainen saa tehdä mitä haluaa. Ja meillä se nyt vähän tuli semmoinen, että se on semmoinen sketsi. Sketsi siellä muiden joukossa. Niin, räpit. Niin, räpit, että nyt on ensimmäinen livekeikka takana. Että se on ehkä ollut askel siihen semmoiseen artistisempaan suuntaan tai semmoiseen, niin kuin, niin. Miten se sanotaan, ei nyt ehkä proomaisempaan suuntaan, mutta että siihen, että on jonkinlainen artisti ja esittää tolleen taidettaan. Niin, kyllähän sitä jo joku on kuullut tämmöisen, että bändi ei ole bändi ennen kuin se on niin kuin esittänyt sitä livenä sitä musiikkiaan elävälle yleisölle. Niin. Niin sitten, että sit se vasta on niin kuin oikea bändi. Mm. Mutta en mä tiedä, kun tyyli joku
Levi and the Leavings, niin eihän ne koskaan oikeastaan vetänyt livekeikkoja, niin, niin silti niin kuin yksi. Vai vetikö ne joskus vain yhden keikan jossain vissiin? Yksi tai kaksi jotain. Niin, niin korkeintaan. Niin. Joo, että se on ihan sairasta, että ei Köstä tykännyt. Joo, Köstä oli vissiin niin ihmispelko 2-2 meiningillä taas. Tai jotain. Köstä onkin Niilo 2-2. Niin, tai Niilo on sen, tai Köstä on Niilon suuri. Poika. Oho, se on Niilon. Siis se on Niilon isä. No, no niin. Joo, niin tämä, tämä on nyt tämä salaliitto. Tämä on nyt siinä. Mihinkä me jäämme? Hauska anekdoota. Mun vaarin nimi oli Jöstä. Sun? Mm. Kiitos. Lisää. Jöstä Vainio. Onko Vainio? Jöstä Vainio. Vainioita lisää kyllä, tähän. Kyllä, kyllä. Podcastiin sisällytetään. Vainio-kästi. Kyllä. Vainio. Siinä onkin hankala Vainio. Vainio. Radio. Sitten kun mä yritin kerran tuollaisen yölle, olisiko ollut puolalainen, niin sillä yritin selittää, saatan. Joona lyö tämän niin polveen. Mutta yritin selittää, niin kuin mitenkä, niin kuin mun nimi on Mäkelä, niin miten se ää niin kuin lausutaan. Niin mä yritin sitten jotenkin, että it's like rally, tai silleen, niin kuin, että A siinä, mutta sitten silleen, mutta ei niin kuin mitenkään. Mä yritin niin kuin kirjoittaa sitä tosiaan silleen, että niin, joo. Niin sitten ei niin kuin tajunnut, että jännä, niin kuin, mitenkö yrittää selittää. Kun se on meille niin hassua, kun silleen, kun me nyt nähdään, tuossa lukee Pekka, niin se on Pekka, ei mikään Pikäi tai mitään tämmöistä, vaan se on Pekka. Joo. Se, mitenkä se lukee siinä, niin me lausutaan. Mikä se nyt onkaan se virallinen termi sille meidän kielelle silleen se, miten se kirjoitetaan, niin miten se lausutaan sitten. It's like bad. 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 You don't say bad. No, you et ole sanomassa. You can say dad. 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 Bad. It's very weird language. Very. Mans. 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 No, niin. Siinähän se ää on. Niin. Let's do it. Mans. Do you understand? No. Se on tärkeä se. Mans. Mans. Just näin. Just näin. Joo. Oh. Maailma on paha. Maailma on paha. Täytyy tehdä pelivideoita lisää. Täytyy tehdä pelivideoita. Pelivideoita. Naks, no niin, näin sitten. Kiitos. Joo, tupeartistit, niin. Taas palataan näin. Rönsykästi. Meillä on aina tämmöinen, että meillä on joku aihe, ja sitten me puhutaan siitä ehkä 5 minuuttia, ja sitten loputaan, että me varnysyillä. Niin, no en mä tiedä. Tämä on meidän tyyli. Se on meidän tyyli. Koittakaa kestää niin. Tekee itse paremmin. No niin. No niin, asia. Eikö, ei sitä tarvii niin olla sitä justiinsa sitä. Totta kai joku tykkää tietysti, että se on, jos nyt me puhutaan perhana marjoista, niin sitten ei yhtäkkiä puhutakaan. Puhutaankin sitten jostain banaaneista. Viinimarja, punaviinimarja. Ja sille. Niin joo, me pysytään täysin siinä. Mikä on viinimarja, mä tiedän. Viinimarja. No, semmosia marjoja, joita käytetään viinissä. Kiitos. Meillä on kasvanut viinimarja pensas. Noni. Pensas. Noni. Sieltä löytyy. On joskus siis aikoinaan, mutta on siis viinimarja ja punaviinimarja. Valkoviinimarja. Valkoviini. Ei, kun se on siis se, mun mielestä se on toi, se pieni punainen marja. Meillä ainakin oli joskus, mutta sitten puolukka. Se. Puolukka. Joo, ei niin, mutta siis pitää mennä joskus mennä johonkin kattoon. Pitää mennä puolukkaan. Puolukka. Pitää mennä metsään. Puolukka ja sitten oikein viinimarjaa ja kattoon. Viiri. Kummelit, jee. Viiri. No. Ai että, no niin, ja sitten. No. Pekalla on seuraavaksi meillä synttärit, niin meidän pitää ostaa sille sitten merkkipäivän kunniaksi viiri. Viiri. Kyllä. Mistä niitä saisi opettua? Me ei mitään löytää kuin viirikauppa. Niin. Joo, hei, linkatkaa meille viirikauppa. Viirikauppa. Lahjoittakaa viirikauppa meille. Me teetetään oma viiri. Dorka viiri. Viirikauppa rupeaa sponssaa meitä. Niin. Dorkakäst viiri. Me otetaan sitä tähän pöydälle. Tuossa voisi olla koko ajan.
Niin, kaikki näkisi. No niin, miettikää niin. Nyt kaikki yritysjohtajat siellä, teidän logonne voisi olla tässä näin koko ajan. Niin, mainokset, ne menee sinne niin. Ja sitten. Sitten jos audioversio kuuntelee, niin sitten ei tietenkään näe, mutta sitten me voidaan sanoa tässä, että me kuvaillaan se aina joka kerta. Kyllä, joo. Just näin. Niin, tupeartit sitten tosiaan. No, onko sä kertoa niistä jotain? Siis ketä kaikkia nyt ylipäätään on? Siis niin tämä Benjamin, niin. Kun se nyt oli, ja tämä yksi vetää niin, musiikkia. Niin, no sehän oli vähän niin kuin Instagram-tähti. Että. Sometähti kuitenkin. Sometähti, joo, ja se rupesi sitten siitä sitten tekemään vähän musiikkia. Okei, joo. Eli se siis on mun mielestä niin kuin vielä jännempi tapa. Ehkä, että Instagramista. Otat kuvia Instagramiin ja sitten saat jonkun levytyssopimuksen. All right. All right. No mutta ei siinä mitään. Siihen joku levymokuli kattonut. Tuo on sen näköinen tyyppi, että tuosta tehdään. Siinä on taas joku tyypillinen levymokuli, että tuosta mä teen artistin. Se on sen näköinen. Että olisiko Pekka tehnyt Benjaminista artistin, jos olisi nähnyt kuvia Instagramissa? Kun sä oot se meidän se manageri, sikarimies. Never. Niin. Onko se kysynyt edes siltä, tykkääkö sä laulamisesta vai onko sä laulanut koskaan? Tai? No kyllähän ne aina kaikki tykkää sitten laulamisesta, kun niiltä kysytään. Niin sitten mä oon aina halunnut levyttää, mä oon aina halunnut tehdä musiikkia. Mutta siis ilmeisesti Musta Barbaari on myös jotenkin YouTubesta lähtenyt. Okei. Jollain lailla. Ja totta kai Justimus. Niin, niin joo, kun nehän tekee joo. Tietysti, niin. Tietysti. Ne on aika tietysti. OG tässä meiningissä just. Ne on, joo. Ja ne on kyllä ihan sairaan hyviä, ne vieläkin tekee kaikkia kaikenlaisia biisejä ja sketsisysteemejä. Että ne on kyllä ihan siis yksi niinku parhaimpia tubettajia ylipäätään. Että ehkä jopa parhaita suomalaisia tubettajia voisin jopa sanoa. Että niillä on jotenkin, ne on niin omilla leveleillä. Ne on jotenkin niin silleen, kun ne tekee ammatikseen totta kai sitä, mutta ne jotenkin saa sen myös näkyyn siinä sen niiden sisällössä, mitä ne tuottaa. Että ne ei vaan ole silleen, että ne jotenkin jatkaisi samalla tyylillä. Niillä on okei, niillä on se sama tyyli, mutta ne on niin kuin nostanut leveleitä sitä mukaan, kun on tullut enempi seuraajia ja kehitytty siinä jutussa. Se on hienoa, kun ne on kehittynyt tosi paljon siinä jutussa. Jotkut tubettajat, ketkä tekee nykyään ammatikseen videoita, sisältöä, niin jotenkin ne ei ole kehittynyt siinä yhtään, että ne vähän niin kuin jatkaa samalla meiningillä koko ajan. Nimeämättä ketään, niin onko sulla ketään esimerkkiä? Torka Joona. Oho. Sitten jatketaan. Toi Aleksanteri Hakaniemi ja Daniel Okas. On muita tämmöisiä tyyppejä. Nämä on alkanut laulamaan, niistä on tullut tämmöisiä artisteja. Joo, no toi Aleksanteri on se jonkin aikaa tubetti, teki vähän My Day-blogia tai My Day-videoita jonkin aikaa ja sitten silloin on ollut se musiikki aika kauan siinä mukana. Se oli Justimuksella DJ:nä myös. Että semmoinen systeemi. Ja sitten tietysti Tuure Boelius. Tuure Boelius. Miksi sitten perään? Niin, tämä oli taas nämä, joku siellä kommentoinut. Niin, että niin joku kommentoi niin, meille, että niin. miksei me vedetä playbackinä niin kuin niin. Tuure. Ai. Joo. Mä en tiedä, Tuurella onko sillä nyt vaan se yksi biisi. Mä en ole hirveästi seurannut noita. Että meillä oli kaksi. Johan meillä enemmänkin sitten vietossa. Mutta. Kun tästä nyt töihin päästään niin sanotusti. Joo. Mutta kertokaa hei kuulijat omia kommentteja noista tube-artisteista. Mitä mieltä olette niistä? Että ensin on tehty vähän YouTubea tai jotain muuta somea ja sitten siitä ollaankin lähdetty tekemään musiikkia. Onko se oikein? Onko se väärin? Meistä ei ole siihen vastaamaan, niin kuin sanokaa te. Onko se uhka vai mahdollisuus? Me ollaan pelkkiä housuja. Ollaan pelkkiä housu. Sattoi punainen takki. Tipiti. Nämä on vähän vaikeita juttuja, vähän tämmöisiä kaksipiippuisia ja jopa kolmipiippuisia juttuja. Että meillä ei ole ratkaisua tähän. Ei, eikä me täällä annetakaan mitään ratkaisua. Me annetaan omia mielipiteitä vaan ja höpötellään mielenkiintoisista asioista. Jänni on.
Ja kyllä varmaan meillekin niin voidaan nauraa, että kun meillä ei ole niin paljon seuraajia ja me mennään keikalle ihan päällikköinä. Mm. Että noikin nyt menee keikalle tolleen ihan. Niin. Mutta eihän siinä niin kuin mitään, että me ollaan oltu rokkikeikallakin ja niin kuin vielä vähemmällä seuraajakunnalla tai se fanikunnalla. Mm. Mä en aina tykkää sanoa fani-sanaa, mutta että silleen, että ei kukaan meitä tiennyt. Ja silti voi mennä keikalle, koska niin me mennään niin kuin itsemme takia sinne keikalle. Ja myös totta kai siinä, kun ollaan keikalla, niin me shout-outataan itteemme sitten siinä samalla, että sitä voi ajatella vähän niinkin, että eikä vaan niin, että nyt mennään keikalle, koska me ollaan jotenkin tehty jo semmoista etukäteistyötä niin paljon. Mm. Joo, ei se ole mikään semmoinen, niin kuin just sanoit, niin ei se, kun sitä just pitää, niin kuin sitä täytyy tehdä, jos sä oot bändi, niin sun täytyy keikata, koska silloin sä justiinsa niin kuin siinä niin kuin mainostat itseäsi, tuot itseäsi julki ja näin. Ja sitten sä kehityt siinä, kun sä lavalla oot esiintymässä. Että sä sitä muuten lavaesiintymistä saa, ellei sä oo siellä lavalla esiintymässä. Mm. Juuri näin. Ja Pekka sai jo nytten moveseistaan huomiota ja noin kehuja. Niin oli huikeat movesit. Mm. Kyllä kannatti. Kyllä kannatti. Mutta siis muutenkin kyllä kannatti. Oli niinku itselle semmoinen, että pääsi taas lavalle heiluun. Mutta muuten ihan sellainen, you know. Pääsi taas niinku fiilistelemaan sinne. Pääsi taas. Joo, siis esiintymään ja näyttää, niin, että hei, tämmöistä pelleilyä meillä ja sitten esiintyminen, niin se on hauskaa. Mm. Se on kyllä. Kun mä henkilökohtaisesti itse nautin siitä esiintymisestä kanssa. Kyllä. Hashtag. Joo, hashtagit peliin. Viralliset hashtagit. Viralliset. Ei, otetaan nyt Pekka Peukalot meidän esiintymisen. Omalla. Jälleen kerran. Viralliset Pekka Peukalot tähän näin. Ja tietysti joku tunnari Pekka niin Peukalo. Niin. Tämä on kyllä niin tämmöinen omaan selkään taputus kästi ollut. Että. No ei, kun me kerrotaan fiiliksistä mennyt tästä. Että niin. Mua itteeni ainakin kiinnostaisi ihan hirveästi kuulla eri bändien niin kuin noita fiiliksiä jostain keikasta ja näin. Että. No joo, totta. En mä tiedä. Miksi ei kaikki bändit tee jotain omaa podcastia aina kuin keikan jälkeen? Siinä kun ne on baarissa sitten keikan jälkeen. Niin. Vähän fiiliksiä ja kertoo, että hitto se juttu meni pieleen niin tai jotain. Tämä hitto oli hyvä juttu ja tämmöistä. Ei muuta kuin joku nauhuri päälle vaan siellä. Ja, joo, no, joo. Vähän muistuttaa jotain ajatuksia. Tuli päin helvettiä. Niin. Kyllähän se varmasti joku toimittaja ehkä voikin olla niinku niiden perässä silleen, kun ne menee sinne baariin tai mitenkä vaan. Niin, niin. Sitten vähän sitten, että hei, no niin, myöntäkää. Joku radiosta joku toimittaja niin, tai jostain. Niin. Tai silleen just tämmöinen joku rock-toimittaja, niin sitten se käy niiden kanssa ryppäämässä kanssa, niin sitten se voi se kirjoittaa sitten jälkeenpäin. No niin, näillä oli tämmöinen ilta. Niinpä. Kulla. Niin. Pekka Peukalo. Pekka Peukalo. No niin. Ja no hyvät, kyllä se nyt katto. Jos on ihan pakko on sanoa oma on mielipide. Hashtag, no niin. Paljonkohan mä oon? Se oli kyllä, niin. Älä nyt nauras, mä yritän miettiä. No, ai niin kuin tässä oli nämä perkeleen tasot, niin no. Siinä on tasoja. Siinä on tasoja. Pitäisikö antaa, no, annetaan nyt kaksi täyttä. Täydet. Oi. Huhhuh. Nyt on kyllä. Hei, se meni. Se niin. Mun mielestä se ei olisi voinut mennä yhtään sen paremmin. Että paskemmin. Paskemmin ei olisi voinut mennä. Niin, että ei. Ei sitä, siis ei, kun se meni niin hyvin kuin se meni. Niin kuin siis, että harvoin me itseemme kehutaan, mutta nyt voi vähän kehua, että hyvinhän se meni ekaksi keikaksi. Joo, ei kun nimenomaan. Mm. Joo. Ne kaksi biisiä, kun me oltiin alle viisi minuuttia lavalla, niin me onnistuttiin siinä, oltiin tekemättä virheitä. Mm. Ei kaaduttu ja muistettiin sanat ja niin. Silleen. No se on aika hyvin. Niin. Niin, ei pyörrytty. Ei pyörrytty, ei jäädytty, ei hypätty lavalta. Ei tunteella, ei taidolla. Ei edes, no meni tuurilla kyllä ehkä ei sitten. Vaan tuurilla. Joo. Tämmöistä tällä kertaa. Se oli semmoista. Tämä oli tämmöinen podcasti. Tämmöinen, vähän nyt tämmöistä justiinsa selkään taputtamista, mutta jos kyllä tämmöinen väli. Tämmöistä. Ja kaikille, jos vaan nyt on sellainen, pyydetään lähteä johonkin. Ja kesäksä säpsähti.
säpsähti jake no. täällä vähän, mutta ei se mitään. Näkee unta. Hyviä unia. Mä oon samanlainen saatana. Mistä hemmetistä sekin tulee, kun on nukahtamassa, niin sitten tulee... Niin silleen, saatana. Lihakset varmaan rentoutuu. Niin, niin ja sitten ne, sitten haluaa joku saatana nykäykset tehdä, typerää. Kai sillä tieteellinen selitys on, mutta se on sitten seuraavassa kästissä. Se on seuraava anatomia kästissä. Anatomia kästi. Joo. Anatomia kästi, joo, no niin. Kassitiski. No niin, se on ensi kerralla sitten samaan lepakkoaikaan, samalla lepakkokanavalla. No todellakin. Samalla dorkakanavalla, olisi pitänyt sanoa, että sulla on hauskempi vitsi. Samaan dorkakanavalla, samaan dorkaaikaan. Jake lentää tuosta ruutuun sille. Tämä oli ihan hyvä tämä Kanesin, tämmöinen Red Bee Crush, Cherry and Plum. Oliko se uusi? Tämä on joku uusi maku, joo. Kanes, oikein maistuvaa juomaa. Kling. Valmista juomaa tulossa. Mutta niin tosiaan kaikille. Tämä jos tulee jonkunnäköistä kyselyä, että hei, lähettekö esiintymään tai tekee ihan mitä tahansa, niin kyllä sinne kannattaa lähteä. Että kun se ei siellä, siitä voi poikia ihan mitä tahansa. Kyllä, ei sinne kuole. Ei, ja mekin saatiin hyviä neuvoja siellä, että joo. Ei siellä pahimmillaan vaan kuole, että ei sinne, mitä se yksi sanoo. Se oli vissiin se miksaaja, se oli aika jännä tyyppi se miksaaja. Se oli hieno. Se oli aika jännä mies, joo. Mielenkiintoinen kaveri. Kyllä. Joo. Mutta joo, siellä löytyi vähän vastaus kaikkeen, semmoinen tyyppi. Niin joo, se oli vissiin kaiken nähnyt, kokenut. Kaiken kokenut, joo. Hieno mies. Joo. Kyllä. Kiitos tästä ja Anton sanoo loppusanat. Kiitos. Miksi nämä loppu aina näin? Niin, Joonan mielestä nyt en kestänyt liian kauan, nyt sanotaan, no niin, äkkiä loppuun. Niin, ja ohjaan sut loppuun tähän. Niin aina. Mutta joo, kiitoksia. Kiitos Pekka. Kiitos Anton. Kiitos Joona. Kiitos Pekka. Kiitos Joona. Kiitos Anton. Kiitos Anton. Kiitos Anton. Ja kiitos Jake, kun olit tässä vieressä lämmittämässä. Kiitos kaikille katsojille, kun olitte katsomassa, ja kuuntelijoille, kun olitte kuuntelemassa, ja seuraavalla kerralla sitten taas dorkakäästi eri touhuilla. Mm. Että tämmöistä. Meiltä tätä YouTubesta ja SoundCloudista ja iTunesista ja joka saatana paikasta. Heippa!